Sehän syttyy iloisesti. No, vaikka Iltsi sytyttää nuotion yleensä kosanilla. Jaha. Siinä ei ole sit samanlaista inkkarifiilistä. Ja siitä voi tulla hirveä raihu, kun koko heinikko palaa. Mikä helvetin heinikko? Täällä ei talvella ole heinää kuin sun hatun sisässä. Tässä rantsus kasvaa kaislaa. Eli tää on kaislikko. Sä oot kans oikein varsinainen luonnontieteilijä. Ja nyt istut alas ja lopetat sen laahustamisen. Sä oot kohta 20 minuuttia kävellyt tän nuotion ympäri. Onks jotain hävinnyt? No ei. Kato, joku fiksumpi kaveri ois kätevillä käsillään käynyt katkaisemassa meille makkarakepit tuolta rantalepikosta sillä välin, kun mä sytyttelen nuotiota. Mut ei Teemu, ei tietenkään. Vaikeipä silti. Silloinkin kun oltiin pirtillä, niin mä sain hävetä silmät päästäni, kun tää Pompula haki jotain heinäseipäitä jostain ladosta meille makkaratikut. Ei ollut kuulemma puukkoa mukana. Mulla on puukko mukana, kyllä mä voin ne tikut käydä vaikka tekemässä. Toivotetaan nyt kaikki radion kuuntelijat tervetulleeksi mukaan tähän suoraan lähetykseen. Eli minun nimeni on Gösta Sundqvist ja tämä Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelma lähetetään tällä kertaa täältä itäiseltä Uudelta maalta ja sitä aivan tarkkaa sijaintia on ilmeisesti kysyttävä luontoopas Ilari Himberiltä. Eli Ilari, missä me nyt tarkalleen sanottuna tällä hetkellä olemme? No, tää on suunnilleen 5 kilsaa Fjösaholmin lossilta tai sieltä Lauttarannasta. Mihin suuntaan? Koillinen kakko, lounas, lounaaseen. Tällainen viihtysä merenlahti nimeltään Filifittan Filifilifei. Vaikka kartas lukee kylläkin Fillarviikken. Fillarviikken. Tai luki, mun piti käyttää sitä tiekarttaa sytykkeenä, että saatiin tää notski palamaan. Poltit kartat? Joo, onkohan nämä villasukat nyt vähän liian lähellä näitä tiekarttaa? Katoko, joo, jumalauta. Joku täällä kuitenkin kärkää. Ei kun jumalauta. Mähän laitoin piipun povitaskuun, kun mä aloitin sytyttelemään tätä palava piippu, siellä vieläkin käsyllä. Kato, tässä on reikä. Näin, kivi hakkaa tälleen vastakkain. Minkä ihmeen takia? Niin, koitan niinku haukutella lintuja lähemmäs. Ahaa. Tai sit mä pidän niitä taskussa. Et mä oon niinku kivitasku. Siellä ropisee. Tiedätkö mikä lintu sanoo? Pyrrä, pyrrä, tsyfi, tsyfi. No en, mikä se sit on? Ei kun sen takia mä just kysyn, kun en mäkään tiedä. Tuot puskista kuuluu äsken sellaista rapinaa. Et siellä voi olla vaikka joku petolintu. Korppi tai käki. Korppi tai käki? Niin. No sillä välin kun luonnontieteilijä Teemu Takapajula nakuttelee kiviä kädessään ja yrittää lintujen ääniä matkimalla houkutella niitä esiin ja minä vuolen meille makkaratikut valmiiksi. Me voisimme heti seuraavan levyn jälkeen luovuttaa lähetysvastuun Arskalle ja Tarjalle eli Iskemällä ja Tenkaselle ja matkaemäntä Loposille, jotka ovat tällä samalla suunnalla tutustumassa paikalliseen kulttuurihistoriaan ja merkittäviin matkailunähtävyyksiin. Eli vieläköhän se Arska mahtaa pysyä tolpillaan tähän aikaan lauantai-illasta. Pitäisikö sun Teemu kiivetä tuonne Kuusen latvaa kukkumaan?
näin on mamman ja papan työhuone. Eli se paikka, mistä koko idea tuli tähän aatelimuseoon. Niin siis aateli eikä taateli, niin kuin Tarja tossa tulles väitti. Mä olin taas tälläkin kertaa oikeassa. No kuule, ei meidän tarvitsis mennä kuin Alhambraan tai Dirhamaan, niin siellä on taatelimuseoita melkein joka kadun kulmassa. Sehän olisi ollut ihan luonnollista, jos se sikäläinen sivistys olisi pikkuhiljaa levinnyt tänne meillekin päin. No joo. Mut kerrotaan nyt kaikille kuuntelijoille, eli varsinkin Sänki Samille sinne Vantaan Myyrmäkeen ja Arnion Pärelle joulakseen, että mä olen nyt tämän Arska Tenkasen kanssa pelkästään työmatkalla, minkä Jöstä voi tarvittaessa vaikka todistaa. Eli me ollaan nyt tällä hetkellä täällä Sommarstrandin aatelimuseossa toimitusjohtaja Freddy Fogelströmin vieraina. Ekko tai se mun miesystäväni, diplomiekonomi Erkki Kaislanen, olisi kyllä varmaankin ollut tosi onnellinen ja niin sanotusti kussu hunajaa, kun se olisi päässyt tonne automuseoon tai autohalliin, kun siellä oli sen Rolls-Roycen lisäksi niin yksi ihan Ford Taunuksen näköinen Amerikan rauta. Arska, sä tiesit sen nimenkin tai merkin. Niin, se oli se IFA. Vai meinasit sitä Wartburgia? Eihän siellä edes ollut mitään sen nimisiä. Siis sä oot vaan nyt kateellinen ja ilkeä mulle tai oikeastaan Ekulle, kun sillä miehellä on sentään oma auto ja nainen alla. Tai auto alla ja nainen kainalossa, vaikka mä duunimatkojen takia olen aika paljon pois kotoa. Joo, mut siitä se tietysti johtuukin, että se tomppeli käyttää tilannetta hyväkseen siellä Mongolias. Vai missä helvetissä nykyään yhrää? Hei, hör Tenkka, niin voi kyllä olla, että on parempi, jos sä laitat nuo kengät takas jalkaan. Sun sukista jää pahat jäljet tähän mattoon. Koita nyt perkele hyvä mies pikkuhiljaa päättää, että pidäks mä kengät jalas vai en. Nää narutkin on saatana sellaiset umpisolmuset, näette saa sikakaan eikä edes sukka auki ilmas keklua. Onks siitä Saparosta muuten kuulunut mitään? Kenestä? Justasta vai? Niin, kun mä sanon sitä nykyään Saparo. Hanskaa. Se muistuttaa niin elävästi sitä meidän syöttöporsasta, mikä meillä oli kesäsi aina hoidossa. Tai mummo vainaa piti sitä siellä meidän ullakkokomerossa. Vähän niinku lihaa piilossa, niin kuin se sanoo. Että aina pitää pistää lihaa piiloon. Ja sit jouluna syötiin se sunkka. Tai Saparo, se sunkan veli. Toi oli Arska aika rumasti sanottu. Jöstä on sentään todellinen herrasmies ja hyvin viehättävä ihminen. Viehättävä? Siis kenen mielestä? Monien naisten mielestä. Vai? Tosiasiahan, että sika on sika, vaikka se rasvassa käristäs. Oot sä Tarja ikinä kuullut, miten se röhkii tyytyvänsä, kun se tarjoaa pullakahvit?
unta saa. Unta otti moni sydän silloin, hiljaa kuisi moni suu. Kuinka monta rakasti hän illoin, tuskin paljastuu. Rasputin, rakastaja Rasputin, kuin paholainen tanssia joi. Rasputin, katsoi silmin tuhminkin, ja tyttö kansaa hypnotisoi. Maamme tunnetuimpiin kuuluvan turboterravoltan tohtori Grigori Rasputinin Baby on lattu heittää. Uhkauksen takana uskotaan olevan äärimustasukkaisteluryhmän rannalle jäänyt ulkomaista. Paskaa ja balalaikka soi. Kautta Pohjanmaan viinin myrkytetyn joi. Hän nikotteli vain, ei mennyt henkikään. Sitten seuraavaan hän jo iski silmiään. Senpä oisi Namin pala parhain, ellei kunnon Rasputin. Heitä näet vielä aamun varhain, vielä tänäänkin. Rasputin, rakastaja Rasputin, kuin paholainen tanssia joi. Rasputin, katsoi silmin tuhminkin, ja tyttö kansaa hypnotisoi. Rasputin, rakastaja Rasputin, kuin paholainen tanssia joi. Rasputin, katsoi silmin tuhminkin, ja tyttö kansaa hypnotisoi. Tällä kepeellä kun tökkii noit halkoja, niin kipinät lentää tosi korkealle. Kyllä, kyllä. Nää onkin hyvän tuntuiset makkarat se vaan. Joo, mä tein tossa ihan ohi meni. Voitais Tumpulan kanssa kohta vaikka miakkailla pari erää. Ai näin. Joo, nyt ois tuomarikin, niin ei tulis kiistaa niistä osumista. Mut mä oon sit El Zorro. Teemu voi olla vaikka Don Coyote. Mikä Don Coyote? Joo, tai se pöhkö, mikä taisteli tuulimyllyjen kanssa. Don Quixote. Ai, näkyks mitään lintuja? Ei kun mä hokasin vasta äsken, että mulla oli kiikareissa nää suojukset tai tällaiset kumiläpyskät linssien Oi jumalauta. Ei ihme, ettei vaikuttanut ne säädöt ollenkaan. No niin, kai. Mä luulin, että täällä on liian pimeätä. Nyt alkaa kyllä jo hämärtää. Joo, kyllä päivä on pidentynyt kuitenkin. Haluatko katsoa noin kiikareilla tota nuotioa? En mä mitenkään. Tosi mahtavan näköinen toi hiilos. Antaa nyt olla vaan. Te ootte nyt pari vuotta vetänyt tätä. Ollaan vedetty jo kohta 20 vuotta vai mitä ilta? Niin mä tarkoitan nyt tätä teidän opastettua luontopolkutoimintaa. Täällä itäisellä Uudellamaalla. Luontoopas Ilari Himberg, onko asiakkaita tai näitä innokkaita alan harrastajia riittänyt? No, on ja ei. Nyt on ollut hiljaisempaa. Tai talvi oli tosi kuollutta aikaa. Vaikkei täällä hevonvitussa pakkasella ei mitään kattomista olekaan. Et mekin käytiin aika paljon laskettelemassa ja rumbaklubilla tanssimassa. Aha. Sieltä on vaan vaikea saada sutturaa mukaan tänne telttakylään tulipalopakkasilla. No ihan varmasti. Vaikka nyt meillä omat teltat onkin molemmilla. Se isompi huilateltta on mun. Se missä on sellainen pieni parveke. Tai vähän pitkään aikaa syönyt makkaraa tai mitään muita lihatuotteita kuin kinkkua. Kun mä koitin saada painoa putoamaan. Mut ei siitä mitään tullut, kun koko ajan tulisi tahdettua namia ja naksuraksuja ja perunalastuja ja pähkinöitä ja jäätelöä ja kinuskikakkoa ja kermaleivoksia, kun tuntui, että olisi ihan mieletön nälkä. Joo, tuttu oire. No. Periaatteessa me ollaan molemmat kasvissyöjiä.
Niin kuin nyt luotoihmiset yleensäkin. Mut jumalaut, kun sittaillaan leirinuotiolla ja rasvakyrsän lemu alkaa tuntua nokassani oikein. Vedet valuu pitkin suupieliä. No siitä lähtee tosiaan mukavaa miksi sitä pitäis niinku kiusata itteensä? Sehän olisi tosi typerää touhua, että täällä luonnossa kun ollaan, niin tietty tasapaino täytyy säilyttää myös niinku sisäisesti. Niin, kyllä varmasti. Eli tuolla korvien välissä, mut mähän puhun nyt niinku itsestäni. Tästä temmistä en menisi takuuseen. Kato, kun mä laitoin nää kiikarit niinku toisinpäin, niin nyt sulla on näin toi päin. nuotio näyttää paljon pienemmältä. Tekin ootte tosi kaukana. Vaikka istutaan tässä Se vieressä. sai Norppalantion vaeltajilta kiikarit synttärilahjaksi. Niin. Et koko ajan pitää vähän niinku leukia ja brassata. Silloin klesa kipeä, niinku sanotaan. Klesa kipeä. Joo, mut kyllä se kohta lähtee taas loikkiin. Se menee niinku toing, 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 toing. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? She believes in him. She loves her daddy. Täällä on hyvin mielenkiintoinen yksityiskohta. Verkligen fint detalj. Farbror Svante, eli Svante von Fogelströmin kullattu kanotti. Kika lite, det blinkar som fan här. Jolla hän voitti monta kovaa kilpailua.
et piti laittaa tää nyt esille heti tähän aulaan. Näköjään, joo. Vähän se on bra. Ja meillä on tarkoitus tehdä kopio kokonaan kullasta. Joo, precis. Joo, että alkuperäinen siirretään Ullakolle, koska tähän Alfågel-ettaniin liittyy niin paljon muistoja. No varmasti. Stoi ju det här. Et voi olla, että pitää siirtää tää kanotti sinne Porvooseen, missä hänellä on lakitoimisto ja oma purjehdusmuseo. Seikä se. Tuleeks tää Fogelströmin suku niinku Saksasta, kun näissä joissain kylteissä on nimi edes toi von? Niin, joo. Ainakin korkkareista ja niissä korkeajännityslukemistoissa oli aina joku natsisika tai paroni, minkä nimi edes oli just toi sama von. Yleensä niillä oli siilitukka ja sit monokkeli. Niin kuin tää esi-isälläskin näyttää olevan tässä kuvassa. Niin, siinä on Gertmund von Fogelström. Eikö se ollut just Ferdinand Fogelströmin veli, niin kuin sä tuossa aikaisemmin kerroit? No juu. Alltså nu så här, osa mun suvusta otti käyttöön sen von Fogelström-nimen. Ja osa käyttää Alfågelströmiä. Jaha. Ja sitten mun koko nimi Fredrik Fabian Lennart Mattias Fogelström av Sommarstrand. Oho. Ganska långt men klingar fint. Ja. Eli se nimi tulee tän huvilan mukaan. Mut mun broidi on nimeltään pelkkä Kille Fogelström. Sehän sopii. Joo, et hän on aina ollut hyvin vaatimaton ihminen ja tykkää asua omassa lentokoneessa. Jaa. Et niin kun hänellä ei ole edes mitään taloa tai asuntoa. Pelkästään se Douglas Fairbanks Air Motel Cabinet 303. Pidennetty tällainen juntua. Titlong, alltså. Et mahtuu sisään myös se uima-allas. No perkele, totta kai niin. Pitää sitä nyt uima-allas olla omassa flygarissa. Ja ainakin sulkapallokenttä ja kapea kanadalaismallinen jääkiekkokaukalo. Täällä Sommarstrandin aatelimuseossa nyt täällä on aivan mielettömän ihania ja kauniita esineitä. Joo. Niin kuin nyt esimerkiksi tämäkin. Mikä tää muuten on? Aha, just det där, ja tuo. Se on kyllä farmor Svanten tyrävyö. Jaha, tyrävyö. Joo, aitoa kamelinahkaa. Mihin on tehty leoparditurkiksesta koristeet. Ja tää on smaragdi. Entäs tää? Onks tää joku libisvinda vai pirtulekkeri? No ei, se on Tan Talman. Mikä se tää nyt on suomeksi? Finska det här. Yöastia, just. Ja kristallipotta. Mihin voi laittaa sit tää korkki päälle, ettei se ala haista sun nenää. Joo. Tää on sit vähän niinku se sorsa, mitkä sairaalas pitää koittaa stritata. Mulla on aina kauhea duuni tunkee statti sinne flisariin, kun niissä on se kaula niin snadita ja... Joo. Ja siellä kun päivä pötköttelet, niin se tulee kuin letkusta. Pitkin lakanoita. Kun ei koko lelu saa millään sullottua siihen sukkiloon. Anika! No joo, se on lottovoitto työntyä suoleen vai mikä sä tykkäät tää, kun tulee mulla mieleen aina lauantai-iltaisin Radiomafian koeläinpuisto. Vähäs keikalla lives, kun ei se ollutkaan tubeus. Tää on niin Oskari tai Kari tai sit Oskar. Mun viheltävä jänis tai sit mun koheltava penis. Silloin klesa kipeä, et se on vähän pötkällä. Makoilesi ja viheltele. Kyllä se kohta lähtee taas loikkiin. Se menee niinku doing. Koeläinpuisto. Keräile koko sarja, kun tulee lauantaina. Nämä tällaiset luontopolut, joita nyt on viime vuosina rakennettu ja avattu ympäri Suomea, on siitä ihan mukavia, että näillä poluilla voi kävellä vaikka pikkukengissä ilman, että ne sukat kastuu. Tosin yksikin askel harhaa, niin käy kuten tälle Ilarille. Eli siinä ei saappaistakaan ollut mitään hyötyä, kun tullessa plumpsahdit sinne suon silmään. No joo, ei tässä muu sapeta kuin se, että jäi ihkaus kumiteräkumppari sinne sohjon sekaan. Joo, sitä ei saatu sieltä. Kun Teemun kanssa koukitte mut kainaloista ylös. Olis voinut käydä pahemmin. No se on totta, kyllä. Se oli nimittäin se reikäinen saavas vasemmasta jalasta. Niin se mikä jäi sinne. Joo, ehjää vielä tallella. Tälle kun teetetään pari, niin siinä säästää sentään 100 verran, kun ei molempia sartit teet. No niin, okei, niinku
Säästöä. Pitäisikö juhlan kunniaksi korkata se korsikalainen kevytviinipullo? Se olisi kyllä aika hyvä idea. Jos mä tuolta teltalla kyllä sen hakemassa meille mukit ja sen juhlajuoman, niin se maistuu makkarakin mukavammalta. Kato Teemu, ettei mulle tuu sitä palannutta karstaa siihen makkareita pikkusen jo. Mutta se voi nokea olla niinku mausteena, mutta sellainen kuiva hiilenkäppyrä jää kyllä syömättä. Sen voi heittää vaikka variksille ja harakoille. Vittu, tää makkara on pilaa. Mikä siinä on vikana? Tää maistuu ihan paskalle. No, mistä sä sen tiedät? No, kyllä kai mä sen tiedän, kun on tullut jonkun kerran maistettua. Niin. Tai ei tästä ole kuin pari viikkoa, kun oltiin tuolla Ylläksen redulla teltat mukana. Ja siinä illalla tehtiin sit vähän kuppia ja mä laitoin ne meidän eväät sit siihen teltan ulkopuolelle. Että ne pysyis kylminä. Kyllä. Kaljat ja makkarat. Niin siinä oli sit yön aikana käynyt joku kettu tai susi tai ilari penkaamassa niitä pusseja. Et kun mä aamuyöstä pimeässä kävin hakemassa jotain suolasta palaa, niin siinä oli niinku lenkillä tai kiepillä olevinaan sitä paron maksamakkaraa. Ai niin. Vähän sellaista jäistä jötikkää. Et en mä sitä heti huomannut ennen sit siinä syödessä, että siellä oli joku elukka käynyt kasseilla ja sit kietassut kiepit siihen mun repun päälle. Vai niin, semmoista sattuu. Mä vahvasti epäilen, että se oli ilari. Siinä oli tietysti kiva istua repun päälle, ettei pylly palele punnertaessa. Niinpä kai. Kun siinä oli sitä vessapaperiakin, millä oli pyyhitty peräpeiliä. Et tuskin kettu tai susi tai karhu sentään niin viisas kuin ilari tai ihminen yleensä. Kesti monta vuotta, tunsin suotta vihaa katkeraa. Itse säälin raunioista, etsin toista, joka hetken vois lohduttaa. Rakkaus syttyy, rakkaus sammuu, elämän kulku käy näin. Pettymysten panssarin loin, jonne mä tunteet piilottaa taas voin. Rakkaus syttyy, rakkaus sammuu, elämän kulku käy näin. Aallonharjat kuohuna käy, tyyntä mä etsin, sitä vaan ei näy. Aallonharjan pisaroita nautin, joita joulun alkomaan. Kunnes koota katkerista palasista itseäni saan uudestaan. Rakkaus syttyy, rakkaus sammuu, elämän kulku käy näin. Kansas aallon kuohuja join, tuonkin mä liittää muistoihin vain voin. Sua takaisin en saa, sua takaisin en saa.
Ei meillä ollut tietenkään näin iso ruokasali. Eikä edes kunnon pöytää, mutta mummo vainaa katto sapuskataan siihen vanhan merimieskirstun päälle. Missä mä nuorempana kollina nukuin ensi alkuun, ennen kuin hommattiin mullekin oma hetekka. Mullakin oli hetekka, joo. Ei muuta kuin kansi kiinni ja kuulemiin. Varsinkin jos mummolla oli yövieraita. Mut meillä oli tällainen samanlainen pöytäliina. Tai se oli alunperin mummo aluslakana, mikä sit juhlapäivin otettiin patja ympäriltä ja levitettiin siihen kirstun kannelle. Eikö tää jotain pellavaa oo tää tyypi? Joo, ja se yleensä niin se on vielä nimenomaan sitä puhdasta pellavaa. Että arkikäytössä meilläkin oli kotona Lievälässä niin rohdin pellava pöytäliinat. Tai sitten ne oli palttinaa, mutta... Eikö sit oo sieltä Lievälästä joku laulu? No on joo. Mutta tää tyyki, niin tää on kyllä tosiaankin huippulaatusta. Että sen tuntee jo tästä painosta, että tää on kyllä parasta laatua, mitä löytyy. Joo, se on yleensä ollut tavaramerkkinä täällä Sommarstrandissa. Mä en tiedä näistä pöytäliinoista oikeastaan mitään. Mutta nämä hopealautaset on Englannista. Älä perkele. Ihana. Joo. Ja tää teekalusto, tai nämä astiat, for 1700-luvulla Sterling Silver Plates ja Lincolnshire McKendrick Pieces. Joo. Tämä kattelin kanssa, että on pakko olla just ne. Joo, yksi lehtikultalusikka maksaa yli 40 000. Väkit pienä saakka, joo. Ja nää 6 kuppia yli 1 miljoona yhteensä. Mut se on tietysti ihan eri makusta, kun että juot tietää. Good morning, mummat. Nämä tuolit on itse asiassa Columbuksen Santa Maria laivalta alunperin italialaista marmormäntyä, mitä ei edes kasva enää missään. Ja nämä hienot puuleikkaukset näissä selkänojissa on tehty Ebenholziin, eli kaiverettu samasta puusta ja laitettu sit näihin tuoleihin. Joo. Näille ei ole olemassa edes mitään hintaa, koska nämä on mittaamattoman arvokkaat. Mä uskon kyllä, joo. Joo. Näitä on meillä kellarissa vielä lisää, jos sattuu, että yksi tuoli hajoaa. Tää meinas mennä jotain. Aska varo vähän. Nyt löytyy lisää. Niin heti löytyy toinen tuoli tilalle. Joo. Tää yksi tuoli on aina kunniapaikalla. No miksi? Minkä takia? Joo, koska tää on luultavasti Christopher Columbuksen tuoli. Joo. Tähän samettiin, tähän on jäänyt jotain semmoista neftää Columbuksen housusta. Tätä ei saa pyyhkeä tai imuroida koskaan. Jotain neftää tosiaankin on niinku tossa tuolilla. Mä ajattelin, että se Svante sedän sortseista. Niin. Silloin oli ihan viime kesän sellaiset pumpulipöksyt jalassa, kun pelattiin pari erää tennistä tuolla alakentällä. Tai se nyt oli sellaista herrasmiestennistä, että mä huitelin vaan sellaisia helppoja rystylyöntejä. Yleensä vielä täältä selän takaa. Kun ne oli niin kireet ne Svanten tennissortsit, että sen oli vaikea kävellä irvistelemään. Vähän niinku sunkankin, kun silloin ne virkkarihokkaat jalassa. Ja aina 3 raitaa. Tai 4, kun 1 raita on siinä kuurnan kohdalla.
Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage, dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage, sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage, et jamais ne reviens. Au-dessus du capital, des idées fatales, regarde l'océan. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage, dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage, sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage, et jamais ne reviens. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Mä luulen, että tollanen karjunta ja kurnutus pelottaa lähinnä loputkin linnut tiehen tätä luontopolun varrelta. No joo, mut antaa Teemu nyt edes vähän harjoitella. Se ei oo ihan helppoa matkia lintujen ääniä niin, että se kuulostais oikealta. Kauhealta toi kuulostaa. Miten luontoopas Ilari Himberi, mitä kaikkia lajeja täältä luonnostaan sitten löytyy? Joo. Eli jos puhutaan nyt nimenomaan näistä lintulajeista. Ja just kun mä meinasin, että aloitan sen luettelon liskoista. Sisilisko, vesilisko, vaskitsa, sammakko, metsälisko, rantalisko, leguaani, dinosaurus. Noniin. Ja sit tulee lepakot. Viiksisiippa, vesisiippa, pohjanlepakko, korvayökkö, ripsisiippa, isolepakko, Dracula ja Batman. Sekä ihmepoika Robin. Jaha. Ja sit vielä vampyyrilepakko, mitä nyt ei Suomessa onneksi kovin usein tuu vastaan. Jos nyt kävisimme nopeasti lävitse näitä luontopolulla tarvittavia varusteita, niin luultavasti kumisaappaat ja kunnon sadevarusteet ovat ainakin tarpeen, vaikka näillä lankkupoluilla toki pärjää lenkkitossulla tai vaikka varvassandaaleilla, vai kuinka luontoopas Ilari Himberi? No, se tietysti riippuu vähän vuodenajasta ja sääolosuhteista. Yleensä kannattais etukäteen keskustella luonto-oppaan kanssa esimerkiksi puhelimitse. Puhelimitse? Juu, meillä on palvelunumero ympäri vuorokauden. 39,90 minuutti plus paikallispuhelumaksu. Ja nyt kun ollaan kierroksella, niin vastaaja voi jättää viestejä. Kysyä näitä Joo, asioita. kannattaa kuitenkin kuunnella se 20 minuutin mittainen tietopaketti tai tiedote, missä seikkaperäisesti kerrotaan tämän alueen olosuhteista. Jossain muualla ne voi tietysti olla ihan toisenlaiset, mutta sehän selviää soittamalla. Se selviää soittamalla. Tartu luuriin, luonto odottaa. Kivenheiton päässä kotioveltasi voi metsässä kulkea sienestä tai marjasta, ja joten jos heität pieni kiviä. Toivoo nimimerkki, otsansa osuman saadut. Tää on hirveä kokoinen tykki. Tällä kun tömäyttäis, niin ikkunat helisis vielä stadissakin. Oot sä ikinä ampunut sorsia tää kiväärillä? No en, se on jo niin vanha, mutta Joo. aikaisemmin oli tapana, että tää musketti tai kanuna kiinnitettiin veneen keulaan. Ja sit hiljaa soudettiin lähemmäs lintuja.
Ja sitten ammuttiin sinne Parmeen se laukaus. Älä perkele, siinä varmaan tuli tuhosaa jälkeen. Joo. Joskus tuli yli 1000 lintua yhdellä skodella. Älä saata. Mun pappa kertoi, että suuri osa vaan haavoittui, että niitä piti sit haavilla kalastaa ylös ja ottaa nirri pois. Ei kai. Joo, se voi olla, että se on nykyisin kyllä kielletty. No etkä se on, joo. Joo, Englannissa sitä voi vielä harrastaa. Niin sekasin. Älä koske niihin pistoleihin, ne voi olla ladattu. Ei kai tää. Tätä mä en tiedä, kun vaan tää korkkipyssy. Pyssan on mun. Nää muut on Torbjörnin ja Farfus Vanten. Mua ei kiinnostais kanssa tarkkuusammunta. Tai yksi Kempaisen Pena oli sitä mieltä, että mulla on ampujan ote. Joo, mistä sä pitelit kiinnittää? Yhtä aikaa niin hellä ja kuitenkin vakaa. Ja tosi se lievä lipsunta niin saattoi johtua siinä testitilanteessa, niin mun huonosta makuasennosta, kun joku jousi paino sieltä sohvan sisältä koko ajan mun hartioita siellä Pentin työhuoneella. Good morning, mummat. Iso huvila olisi tarkoitus jättää pelkästään museoksi. Jaa. Eli jos me vaan mahdutaan asumaan sinne tähän lilla villaan, pikkuhuvilaan. Pikkuhuvila varmaan joo. Siellä on vaan jotain 700 neliötä. Mä arvasin. Mut se voi olla, että valtio ja kunta rakentaa meille uuden huvilan tonne toiselle tontille. Ai jaa. Et silloin tämä Sommarstrand jää vaan museoksi. Helt enkelt ett litet museum här. Ja me kaikki muutetaan sinne uuteen taloon. Mä oon ajatellut, että sen nimi voisi olla Himmelstrand. Himmel, joo. Totta kai niin. Kun se on niin korkea se Rasaberg tai se mäki, mihin se tulee. Ja helvetin hienot merinäköalat. Älä. Joo. Et sinne sopisi joku sellainen linna, missä olisi pyöreät tornit ja se olisi varmaan tosi makea. Ja sit se Fogelströmin vaakunalippu liehumaan. Millainen se lippu sit on? Tai se vaakuna? No siinä on kuva Svarta Juunaksesta. Tai latinaksi Presens maculatur comfortabile Rio ja Falco Fogelströmius Transit Mynton. Jaa. Eli on kiva olla Fogelström ja omistaa paljon rahaa. Näen tutun tien nyt edessäin. Ja se mutkitellen johtaa kotiin päin. Me 3 vuotta sitten erottiin, nyt kirjoitin. Jos vain vapaa oot sä niin, luokse saapuisin. Luokse saapuisin. Jos sä lipun nostat salkoon, tiedän sen, että turhaan luoksesi tullut en. Mut jos mä näenkin Salon aivan tyhjillään, on parempi kun sä unohdat mun, sua mä vaivaa en. Mä lähden pois, mut jos vain lipun näen, mä luoksees jään. Mä kertaan menneen mielessäin. Ja sen tiedän, etten enää tekis näin. On vankilassa aikaa aatoksiin. Mä aattelin, jos mun huolit vielä niin, toiveet täyttyiskin. Toiveet täyttyiskin. Jos sä lipun nostat salkoon, tiedän sen, että turhaan luoksesi tullut en. Mut jos mä näenkin Salon aivan tyhjillään, on parempi kun sä unohdat mun, sua mä vaivaa en. Mä lähden pois, mut jos vain lipun näen, mä luoksees jään.
bussi pysähtyy ja ulos. Siitä vihdoinkin mä jään. Nyt koko Salon lipuin koristellun näen. Jos sä lippunalta tuokset jää, jos sä lippunalta tuokset jää, jos sä lippunalta tuokset jää. Mulle tää monikäyttötakki tuulihaukka on ihan ehdoton varuste täällä luonnossa, kun liikutaan. Toi on hyvän näköinen takki kyllä. Mistä tämmösiä saa? Mun vaimo eli Tuuli Tötterman takapajula on suunnitellut tän takin. Ahaa, vaimo. Tai näitä voi tilata sieltä kotiteollisuuskoulun Toijalasta, missä Tuuli on nykyisin rehtorina. Ai niin. Tää on tosi miellyttävän tuntunen päivä. Pitäis oikein kokeilla sitä takkia. Talvella lämmin ja kesällä vilponen, kun irrottaa vaan tän lasivillavuoren ja supikoiran karvakauluksi. Lasivillavuori? Se on hengittävä materiaali. Tähän voi hopun tilalle vaihtaa hyönteisverkon tai vaikka tavallisen makupussin, mikä kulkee kätevästi aina mukana rullalten kauluksen alla. Siis makupussi täällä rullalla. Ja hintakin on hyvin asiallinen. Mitäs tämmönen maksaa? 800. Kun vastaavat ulkolaiset maksaa 4-5 tonnia. Ja se on kuitenkin suomalainen. Joo. Et vaan kyllä hyvällä syyllä suositella. Se on nimittäin nyt viime aikoina ollut lakkautusuhan alainen se koko kotiteollisuuskoulu. Joo. Mä oon Laitan kiinni. teltalla vaatessa koittanut itsekseni kehitellä tällaista monikäyttöveistä. Aha. Tai tää ero niistä tavanomaisista linkkareista siinä, että tää toimii myös sähköllä. Tää? Joo, eli paristoilla tai sit voi kytkeä tän esimerkiksi autolla ajattaessa tupakan sytyttyyn. No miten tää nyt toimii? Mitä tässä on? Tää on kätevä kotiparturi. Kun tässä on näitä erilaisia teriä. Joo, tää tulee. Eli tukanleikkuu tai parran ja liiksien tasoittaminen onnistuu täällä luonnossakin. Mä oon ajatellut antaa tälle nimeksi Ilpopuukko. Ilpopuukko? Ilpopuukko. Kun mua sanottiin ennen Ilpoksi. Silloin kun mä ajoin vielä taksia. Ahaa, se on semmonenkin menneisyys. Ja sit se järeämpi kirvesmalli on Kelpokirves. No mistä tää kelpo tulee? No kun mun koko nimi on Kelpo Ilari Himberg. Siinä kirveessä on siellä ontovarin sisässä jopa puhallettava kumivene. Kumivene? Helvetti. No tietysti tyhjänä. Eihän se muuten mahtuisi. Ei tietenkään. Anika! No joo, se on lottovoitto työntyä suoleen vai mikä sä tykkäät tää, kun tulee mulla mieleen aina lauantai-iltaisin Radiomafian koeläinpuisto. Vähäs keikkelu lives, kun ei se ollutkaan tuves. Tää on niin Oskari tai Kari tai sit Oska. Mun viheltävä jänis tai sit mun koheltava penis. Silloin klesa kipeä, et se on vähän pötkällä. Makoilee ja viheltelee. Kyllä se kohta lähtee taas loikkiin. Se menee niinku doing. Koeläinpuisto, keräile koko sarja, kun tulee lauantaina. Mä koitan vielä näillä kivillä, jos joku lintu sattuisi vaikka innostuu vastaamaan. Siinä Autenttiset luontoäänet videossa yksi tutkija keskusteli sujuvasti eläinten ja lintujen kanssa. Siis keskusteli? Millä lailla? Kyseli kuulumisia ja niin poispäin. Vai niin? Tai se Saksan hirvi Jack kertoi, että aina metsästyskauden alussa eläminen tuntuu niin vaikealta, mutta yllättävän nopeasti siihen sit kuitenkin tottuu. Siis metsästyskauteen vai tai elämä? Jollain tavalla turtuu. Niin joo. Ja Tim Talitiainen toivoo, ettei ihmiset unohtaisi metsäeläimiä ja pikkulintuja talvisin. Tim Talitiainen? Joo, eli
ruokintaa pitäisi tehostaa talvikuukausien aikana. Ja mitä siinä oli aina niinku teksti suomen kielellä kuva alareunas, kun eläimet ja linnut kertoi itsestään. Joo, kyllä. Se oli mulle yllätys, että niinkin suuri eläin tai nisäkäs kuin valas. Eli tää Viljami. Niin se kertoi pelkäämänsä ihan tavallisen perämoottorin ropelia. Vai niin? Tai jo sitä pelkkää potkurin pärinää. Niillä on nimittäin mielettömän tarkka kuulo. Käännyn puolenne kapteeni, kuunnelkaa. Liekkien alla tuskaansa huutaamaan. On kasvot sotilaan niin väsyneet, jossain rakkaani silmät ummistaa. Laivoissa näen sotalippujen liehuvan. Kansilla liekkien ahnaasti riehuvan. Jo vaihtuu aamun hetket yön ja tuulen. Äänesi rakkain sylissä tuulen. Niin riennän aamun äänesi mä kuulen. Rauhan jo tulleen rakkaani mä luulen. Käännyn puolenne kapteeni, kuunnelkaa. Rakkaani ei ole syntynyt sotimaan. Hän jossain odottaa ja haluaa käskyn kuulla ja aseensa luovuttaa. Kapteeni, kertokaa mistä nuo kyyneleet. Mielessä käyvätkö ystävät kaatuneet? Jo vaihtuu aamun hetket yön ja kuulen. Äänesi rakkain sylissä tuulen. Niin riennän aamun äänesi mä kuulen. Rauhan jo tulleen rakkaani mä luulen. Kerran astua varjoista miehet saa. Kerran tuoksuin puhkeaa kuollut maa. Pois joutaa naamiot nuo sotilaan. Silloin rauhassa silmät voin ummistaa. Jo vaihtuu aamun hetket yön ja kuulen. Äänesi rakkain sylissä tuulen. Niin riennän aamun äänesi mä kuulen. Rauhan jo tulleen rakkaani mä luulen. Käännyn puolenne kapteeni, kuunnelkaa. Jossain rakkaani vieläkin odottaa. Nämä upeat prinsessapuvut täällä lasivitriinikaapissa, niin nämä on kyllä todella uskomattoman fantastisia. No niin on kyllä. Niin kuin nyt tääkin kultalangalla brodeerattu konfirmaatio Leninkin vuodelta 1925. Ja tämän tekstin mukaan, niin Synnöve serkku käytti tätä pukua vain sen yhden ainoan kerran. Vaikka pelkkä materiaali maksoi yli 600 000 Amerikan dollaria. Ja siihen sitten vielä ne valmistuskustannukset päälle, koska tämä silkkibrodeeraus on tehty Taimaassa. Joo, näin on. Tää Jungman Jyllen merimiespuku oli mulla päällä, kun mä kirjoitan illoippalaaksi. Joo. Tätä on lampaavilla samettia Gotlannista. Älä! Niin, siis siinä on vähän sama malli kuin Arska tai Tenkasen työpuvussa. Tai toi, mikä se on nyt päällä. Joo. Vittuut! Toi nyt on enempi kuin joku hurrihinttari yöpuku. Tää on jokaisen kestävä ja taatusti pestävä aitoa sarkaa. Näistä ei vaan valitettavasti enää valmisteta edes tilauksesta. Se kangas on nykyisin sellaista paljon lepsumpaa, mikä kiiltää 2-3 kuukaudesta täältä kannikoiden kohdalta.
että sitä vois melkein käyttää vaikka peilinä. Se on lähinnä istumatyötä se skurullaskujaaminen. Et se on sääli, että näette enää saa mistään, kun viimeistä rotsia viedä. Ja nää housutkin mulla on ollut kohta 3 vuotta jalassa ja nää on melkein kuin uudet. Jos nyt vielä kysyttäisiin Freddy Fogelströmiltä, että mitä tämä vierailu täällä Aatelimuseossa maksaa? Mitä helvetin väliä silloin? Eikö tää me matolaatikko Makkosen piikkiin koko juttu? Tai sit se saparosunkka saa hoitaa tän koko homma? No joo. Tämähän on avoinna myös sunnuntaisin. Eli tämä vaan tiedoksi kaikille kuuntelijoille, joita tällainen kulttuurihistoria kiinnostaa. Koko perhe kerrankin yhdessä liikkeelle ja suorinta tietä tänne Sipoon Sommarstrandiin. Joo, mä kannatan. Tää päivälippu, se maksaa... Lummoisin olitte lyöntäneet. Saat sä sitä sieltä? Joo, 200... tässä lukee. Se kiinnostaisi varmaan meidän kuuntelijoita. Joo, kyllä. Hetki, tässä nyt. Mä en ole tottunut lukemaan näin. Sulla on niin kireet farmarit. Joo, se maksaa 170 ja... Hää? 170? Perhelippu, eikö se on...
Siis tämähän on kyllä aika hyvä bisnes. Joo. Se on 300, eli silloin se tulee halvemmaksi. On niin, että jos ajatellaan siis, että muuten, tai siis miten tää nyt meni, että muuten jokainen ottaisi pelkkä päivälippu. Siis täällä on mahdollisuus syödä lounas, lunch ja päivällinen. Joo, tää tuli varmaan kaikille selväksi nyt. Joo. Ja tää museo on auki varjedaan joka päivä. Yleensä, hetki, missä onko sekin tuolla jossain? Et sä sitäkään muista monetta aukeaa. Siis yleensä kello 10-20. Hei, mitäs nää tinasotamiehet niinku on? Kun näitä on pantu riviin tähän lasipöydälle ja osa on huja-haja tuolla lattialla. No joo, siis ne tulee siihen Hertzbergin taisteluun mukaan, mikä on tarkoitus rekonstruoida tonne biljardihallin kabinettiin. Jaa. Mä luulen, että pappa tai sitten Farbror Svante on vaan innostunut välillä vähän leikkimään. Du vet ju, gamla gubbarna. Mut kato, mikä täällä on, tai kuka... No näytä. Onks meissä yhtään... Mikä se on? Samaa näköä ulospäin. Hänen nimi on Edgar Anders Fogelström. Te ootte ihan saman näköisiä. Joo, eikö? Sehän on muumio. Joo. Ihan totta. Joo, eikö ihan saman näköinen? Joo, ihan. Kyllä. Koska hän on elänyt? 2 marjaa, perkele. Ja tämä muumio on tehty Tukholmassa vuonna 1744. Älä niin kauan sitten. Joo, eli 200... Mitä nyt siinä tulee? 250 vuotta sitten. Eli onks tää Kylmäkalle ihan oikein luuranko? Tai tällainen muumio? Juu. Onks sulla jonkun sukulaisen ruumis täällä ilmassa? Hyi helvetti. Näin meillä uhkaa lähetysaika loppua kesken kivan kevättalven luontoseikkailun, eli minä kiitän Ilaria ja Teemua. Ole hyvä. Eli luontoopas Ilari Himberiä ja luonnontieteilijä Teemu Takapajulaa. Teemu siellä ääntelee taustalla. Samoin kuin kaikkia kuuntelijoita seurasta. Ja tähän loppuun on hyvä vielä varata sen verran tätä puheenvuoroa varten aikaa ennen viimeistä levyä, että ehdin esittää tämänkertaisen kuuntelijakilpailun kysymyksen. Ja tuo kysymys kuuluu, luettele kaikki Suomessa luonnonvaraisina pesivät lintulajit. Ja sen verran joustamme, että heittoa saa olla 10 linnun tai lintulajin verran, eli 10 tarkkuudella mieluiten postikortille kaikki Suomessa luonnonvaraisina pesivät lintulajit. Ja vastaukset osoitteeseen Koe-eläinpuisto, Radio Mafia, postilokero 127 00241 Helsinki, siis Koe-eläinpuisto, Radio Mafia, postilokero 127 00241 Helsinki. Me tapaamme taas ensi lauantaina. Siihen saakka näkemiin, kuulemiin ja moi. Aloita nyt Teemu perkele se elinä ja mölinä ja tuu jeesaa. Katoppas Kun tää nuotio löi tänne kaislikkoon, saatana. Kun vettä olis vaikka kuinka tuolla jäädällä, mut milläs teet siihen avadon tai edes pilkkireijän. Oi perkele, kato kun leviää nopeasti. Vittu mä tiedän, että tästä tulee taas vaananoistajilta sanomista, saatan. Koskaan elämää voit täysin käsittää. Sä vaikka maailmaa nyt pelkäät olevaa, niin luota huomiseen. Se silmistäsi vie pois ja kyyneleen. Se sulle ilon tuottaa, jos ystävänsä luottaa voi, niin nouse aamun pois. Sä luota päivään nousevaan, sen kerran kanssas nähdä saan. Saa ihmismieli
uutta voimaa ja tie vie parempaan näin taas elämään ja eteenpäin. Me käymme päivän nousevaan, sen kanssas kerran nähdä saan. Käy huomispäivän nuoruus aurinkoa päin, oi ystäväin. Monta valintaa ja monta oikeaa, ei heti ymmärtää, voi aina elämää. Mä tahdon uudistaa sun kanssas maailmaa, ja pian se odottaa, ei liikaa riitä aikaa. On meitä monta miljoonaa, sen harva tajuaa. Sä luota päivän nousevaa, sen kerran kanssas nähdä saan. Saa ihmismieli uutta voimaa ja tie vie parempaan näin taas elämään ja eteenpäin.